Tänään on ollut toimistolla vähän sateinen päivä. Nyt näyttää jo vähän paremmalta. Tällaista yrittäminen on. Meidän pitää tehdä töitä siellä, missä asiakkaat on. Pitää olla paljon reissun päällä. Pieniä uhrauksia. Sellaisia uhrauksia, mitä usein työntekijät ei ymmärrä. Mitä yrittäjät joutuu tekemään, mitä esimiehet joutuu tekemään, jotta saadaan leipää kaikkien pöytään. Mennään mukavuusalueen ulkopuolelle. Tehdään töitä tien päällä. Siellä, missä asiakkaat on. Mutta sitä se yrittäminen on. Näistä asioista ei kirjoitella lehdissä, ei tehdä mitään sankaritarinoita. Toki siellä on juttuja sairaanhoitajista ja lääkäreistä ja opettajista. Luetaan lehdissä juttuja. Mutta ei yrittämistä. Eikä niistä uhrauksista, mitä yrittäjät joutuu tekemään. Olemaan säiden armoilla, satoi tai paistaa, vaikka räntää tai roskaa, pakkasta. Tämä on kova homma. Niitä on kova homma. Niin kuin sanoin, uhrauksia.